kambaua ja terveisiä Osakasta. Ollaan tämmöisessä muoti- ja elektroniikka 8-kerroksessa tavaratalosta nimeltään Yodobashi Umeda. Ja täällä löytyy ihan kaikkea, mitä voi kuvitella. Kaikista uusimmista härpäkkeistä. Tässä näkee, että 100 metriä on pelkkiä riisikeittimiä. Joka lähtöön on pientä ja isoa. Halvimmillaan tämmöinen yksi riisikeikin maksaa tuommoisen 40 euroa ja kalleimmillaan 700 euroa. Siinä on mistä valita. Tää on muutenkin tänne yhteen kauppaan eksyy. Ei tämmöistä ole muualla kuin Osakassa. Osaka on muutenkin paikkana niin kuin talouden keskus. Täällä ei kysyä, mitä sulle kuuluu, vaan miten bisnekset sujuu. Arigatou gozaimasu.